Hei, tervetuloa tutustumaan Sahaja Yoga -meditaatioon. Minun nimi on Maija ja kerron tässä teille, mitä tämä meditaatio on. Ja sitten kerron sen terveysvaikutuksia ja sen jälkeen kerron vähän lisää, mihinkä tämä perustuu. Ja sitten on mahdollisuus myös kokeilla tätä meditaatiota. Ja ensin kerron, että mitä on meditaatio. Ja lähdetään siitä liikkeelle. Ja tämä Sahaja Yoga -meditaatio tarkoittaa, tämä sahaja, lausutaan sahaja, niin on yksinkertaista, tarkoittaa ja helppoa, ja jooga on tunnetusti tarkoittaa yhteyttä. Eli spontaani, helppo, yksinkertainen yhteys, tekniikka. Ja tässä tämän esittelyn aikana selviää, että mitä tämä spontaani yhteys tarkoittaa. Ja Sahaja Yoga -meditaatiossa kaiken lähtökohta on se, että olla ilman ajatuksia, että ne ajatukset pysähtyvät kokonaan. Tämä ei ole ajatusten keskittämistä mihinkään sanaan tai kohteeseen tai toimintaan, vaan nimenomaan sitä ajatusten pysähtymistä kokonaan. Meillä länsimaissahan on tämä ajattelu, sitä pidetään niin kuin kaikkein korkeimpana ihmisen toiminnoista, ja idässä kuitenkin on tiedetty, että sen ajattelun yläpuolella on vielä joku hyvin tärkeä asia, ja se on just tämä ajatukseton tietoisuus. Ja tämän meditaation avulla tämä ajatukseton tietoisuus on mahdollista saavuttaa. Ja tässä kuullaan myös se, että minkä takia se onkin niin kuin hyvin tärkeää, että minkä takia se onkin suuri viisaus se, että se ajatukseton tietoisuus on se olennainen asia. Ja kun me ollaan ilman ajatuksia, niin silloin me tullaan sellaiseen tilaan, ollaan nykyhetken tilassa, jossa me voidaan kokea onnellisuutta ja tämmöisiä myönteisiä tunteita. Ja tämä tila on nykyään pystytään myös objektiivisesti tutkimuksin todentamaan esimerkiksi aivosähkökäyrällä, EEG:llä ja myös magneettikuvauksilla ja myös muunlaisilla tutkimuksilla tätä meditaatiota on tutkittu. No, miksi sitten kannattaa meditoida? Mitä tämä saa meissä sitten oikein aikaan? No, ensinnäkin tämä meditaatio saa meissä aikaan tämmöisen niin kuin kokonaisvaltaisen rauhoittumisen. Eli pelkästään se meidän keho ei rauhoitu, vaan meidän aivot ja mieli myös rauhoittuvat. Eli esimerkiksi jos me levätään sohvalla, mutta silti meidän ajatukset on jossain tulevassa, suunnitellaan tai murehditaan jotakin asioita, niin se ei ole semmoista kokonaisvaltaista lepoa, että vain keho silloin lepää. Tämän meditaation aikana on sitten mahdollista saada se kokonaisvaltainen levon tila. Ja meidän ajatukset vähenevät. Ja sen kautta myös meidän mieli on parempi, terveempi, voi sanoa. Koska moneen mielen häiriöihin liittyy just tämmöinen jatkuva ajattelu tai sitten esimerkiksi negatiiviset ajatukset. Eli silloin kun me saadaan niitä ajatuksia pysähtymään, rauhoittumaan, niin se vaikuttaa myös tähän meidän mielenterveyteen, niin kuin noissa tutkimuksissa on sitten todettu. Sitten meditaatio auttaa meitä keskittymään paremmin, eli me emme enää, kun me jatkamme sitä meditaatioa ja olemme jonkun aikaa harjoittanut, niin emme enää sitten reagoi kaiken maailman asioihin ajatuksilla tai tunteilla, vaan me pystytään, se meidän fokus on siinä asiassa, mitä me ollaan tekemässä. Ja sen takia se, mitä me tehdään, niin kun on, pystytään tekemään myös tehokkaammin. Ja toinen asia on myös, että me pystytään nauttimaan enemmän siitä hetkestä, missä ollaan, vaikka konsertissa tai muualla, että me ei ollakaan sitten jo miettimässä sitä, että mitä teen tämän jälkeen tai huomenna, vaan ollaan ihan rauhassa siinä hetkessä. Nautitaan siitä hetkestä. No, sitten tässä meditaation aikana me koetaan onnellisuuden, tyyneyden, ilon kokemuksia, ja ne rupeaa sitten vaikuttamaan ja näkymään myös siellä meidän arkielämässä. Ja, eli tämmöinen myönteinen perusvire saadaan siihen elämään. Ja se vaikuttaa myös sillä tavalla, että sitten emme ole niin herkkiä mielen sairauksille, vaikka masennukselle tai ahdistuneisuudelle tai muille häiriöille.
Eli se perusvire suojaa meitä. No sitten yksi hyvin tärkeä asia on myös se viimeisenä, että me ei olla enää sitten niin kiintyneitä meidän tunteisiin. Eli meillähän on elämän kulussa tulee kaikenlaisia tilanteita, ikäviä asioita, joita me ei haluttaisi. Voi olla, että joku läheinen kuolee tai menetetään työpaikka tai tulee avioero tai muuta vastaavaa. Niitä elämänkulkuja me ei välttämättä pystytä vaikuttamaan, mutta se, miten me suhtaudutaan niihin, niin on johonka me pystytään vaikuttamaan. Eli puhutaan myös resilienssistä nykyään. Eli tämä meditaatio auttaa meitä niin kun käsittelemään näitä vastoinkäymisiä ja lähtemään niistä luontevasti sitten eteenpäin. Et mitäs tästä opittiinkään ja mennäänpäs eteenpäin. Eli näitä asioita meditaatio saa meissä aikaan. Syvää rauhallisuutta, ajatusten vähenemistä, keskittymisen parantumista, myönteisyyden tulemista sinne arkipäivään ja sitten tämmöinen vähän vastustuskykyisempi kaikille elämän aallokoille. No sitten lyhyesti, että miten tämä vaikuttaa meidän terveyteen ja mitä kautta ensinnäkin, mistä nämä vaikutukset tulee. Ne tulee meidän kehon kautta ja aivojen kautta. Eli kehossa tämä meditaatio vaikuttaa meidän parasympaattiseen hermostoon. Ja sehän on sellainen hermosto, joka toimii meissä levon ja unen aikana. Eli se tasapainottaa meitä. Ja tämän meditaation aikana me saadaan vielä vahvemmin se käyttöön. Että voisi sanoa, että tämä on superlepoa. Mutta se ei tarkoita kuitenkaan, että me ei tarvittaisi unta. Totta kai tarvitaan. Mutta tämä rauhoittaa meitä, palauttaa meitä päivän toiminnoista vielä tehokkaammin. No sitten meillä on vaikutuksia aivoissa. Aivoissa meidän tämmöinen syvän huomion alue aktivoituu. Se on todettu näissä aivojen kuvantamistutkimuksissa. Ja sitten myös aivojen limbinen alue, joka liittyy iloon, mielihyvän tunteisiin, niin se myös aktivoituu meditaation, nimenomaan sen ajatuksettomuuden aikana. Ja sen lisäksi meidän aivoissa vapautuu tämmöisiä kemikaaleja, puhutaan onnellisuuskemikaaleista. Ja niitä on esimerkiksi beta-endorfiinit, jotka just on myös liittyy näihin tähän hyvään oloon, onnellisuuteen ja myös meidän puolustusjärjestelmään. Ja myös dopamiinia muun muassa vapautuu tämän ajatuksettomuuden aikana. Ja sitten vielä on tutkittu Australiassa tämmöinen tohtori Ramesh Manocha on tutkinut tätä meditaatiota ja hän on kirjoittanut siitä hyvän kirjankin Silence Your Mind, jossa hän kertoo sitten näistä tutkimuksista tarkemmin, jos olette kiinnostuneita. Ja nettisivu löytyy tuolla samalla nimellä. Ja hän tutkii 350 meditoijaa, jotka oli jo pidempään meditoineet, ja vertasi sitten heidän terveyttään, yleisterveyttä ja psyykkistä toimintakykyä, mielenterveyttä ja sitten fyysistä toimintakykyä sellaiseen ryhmään, jossa oli sellaisia, jotka harjoitti jotain muuta meditaatio- tai rentoutumistekniikoita. Ja sitten hän vertasi vielä myös Australian tämmöiseen keskimääräiseen väestöön tämmöiseen tutkimukseen, käytti niitä samoja menetelmiä. Ja näissä tutkimuksissa hän totesi sen hyvin olennaisen asian, johon tulen vielä hetken päästä, mutta ensimmäinen oli se, että tämä sahatsa, joka meditoijat olivat terveempiä yleisterveydeltään ja sitten tältä psyykkiseltä toimintakyvyltä, mielenterveydeltään, mutta fyysinen toimintakyky ei ollut, siinä ei ollut eroa näihin muihin ryhmiin. Ja se, minkä hän sitten siellä selvitti, oli, että mikä asia se nimenomaan näillä meditoijilla oli, joka vaikutti siihen, että se yleisterveys ja mielenterveys oli parempi, niin se oli nimenomaan se, että miten usein kokee ajatuksettomuuden tilaa. Ja semmoinen yksi rajapyykki oli 1-2 kertaa viikossa. Eli jos sen koki, niin silloin oli yleisterveys ja mielenterveys parempi kuin sen australialaisilla keskimäärin.
Ja tietysti sitten mitä useammin, 1-2 kertaa päivässä tai useampia kertoja päivässä, niin niitäkin hän tutki ja siellä ne vaikutukset oli, erot oli vielä selkeämmät. Ja nämä oli tilastollisesti merkitseviä eroja. Ja tällaisia vaikutuksia siis on meidän terveyteen. No sitten tuleekin herääkin jo kysymys, että mikä saa tämän kaiken aikaan. Ja mennäänkin sitten, kerronkin tästä ennen kuin kokeillaan tätä meditaatio. Ja meissä on, tässä kuvassa näkyy, minkä tämä perustuu, että meillähän on luut ja lihakset ja hermotkin, jotka vielä mikroskoopilla nähdään, mutta tämä hieno rakenne on, jota me ei nähdä. Eli meissä on kanavat, 3 kanavaa, vasen kanava, on tunteiden kanava, oikea kanava, on toiminnan kanava ja sitten tämä keskimmäinen kanava on meissä nykyhetken kanava ja henkisen kasvun kanava. Ja tämä, mistä puhuin äsken tästä parasympaattisesta hermostosta, niin tämä vastaa, tämä keskikanava, joka me otetaan käyttöön tässä meditaatiossa nyt jo ensimmäisellä kerralla, tämä vastaa sitä parasympaattista hermostoa meissä, joka sai kaikki ne meidän rauhoittumisen kokonaisvaltaisen aikaiseksi. Eli tämä me otetaan tässä meditaatiossa käyttöön. Ja nämä vasen ja oikea kanava tässä sitten vastaa sympaattista hermostoa, joka on meissä se autonomisen hermoston se toinen osa, joka toimii sitten taas meidän arkipäivässä ihan arkitoimintoja tehdessä. Ja sitten taas levon ja unen aikana tämä parasympaattinen hermosto meitä rauhoittaa. Mutta jos meidän käydään ylikierroksilla ja ei pystytä rauhoittumaan, niin silloin meillä voi se autonominenkin hermosto olla sitten nimenomaan tämä sympaattinen osa ylikierroksilla. Ja siitä voi seurata, että hengitystiheys nousee, sydämen syke nousee, verenpaine nousee. Ja sehän ei ole hyvä sydämellekään. Eli tämä henkinen stressi voi ruveta näkymään meidän kehossa. Ja tämä meditaatio auttaa sitä sitten rauhoittamaan. Ja kuka on saanut tämän kaiken tiedon koon, itse en suinkaan ole tätä keksinyt, vaan tällä on pitkät perinteet ja tämmöinen Intiassa syntynyt Shrimatatsi Nirmala Devi on tämän menetelmän löytänyt ja tämän tavan, millä tavalla tämä itseoivallus on mahdollista saada ja tämä meidän keho niin kuin saada sitten käyttöön nämä asiat. Ja tosiaan itseoivallukseksi sanotaan sitä, kun tämä kundalini ensimmäistä kertaa lähtee täältä omalta sijalta ja muodostaa tämän yhteyden. Eli täällä ihan meidän selkärangan alaosassa on se meidän energia, joka saa aikaan tämän hiljaisuuden meissä. Sitä kutsutaan kundaliiniksi, koska se tulee sanasta kundal, kiertyneenä oleva. Ja se on, joka siinä meditaatiossa sitten muodostaa sen yhteyden, nousee tätä keskikanavaa pitkin ja saa sen parasympaattisen hermoston meissä sitten toimimaan vahvemmin. Ja tämä Shrimatatsi sanoi, hän oli syntynyt Intiassa ja asui Lontoossa, YK:n tehtävissä oli hänen miehensä ja hän opetti sitten täällä länsimaissakin sitten tätä meditaatiota ja hän sanoi, että hän toivoo, että jokainen ihminen kerran elämässä voisi kokea tämän rauhan sisällään ja voisi niin kuin kokeilla tätä meditaatiota. Ja hän on sanonutkin, että maailmassa ei voi olla rauhaa, jos ihmisen sisällä ei ole rauhaa. Ja hän on myös sanonut toisen tärkeän asian, että hän sanoi, että tämä on jokaisen ihmisen syntymäoikeus ja sen takia tästä ei voi ottaa maksua. Ja tästä syystä aina Sahatsa-joogan opetus on maksutonta ja perustuu täysin vapaaehtoisvoimin tapahtuu tämä. Joo, eli tässä oli tämä kokonaisuus, että mitä tämä meditaatio on ja mitä vaikutuksia siellä on meihin. Ja nyt me voitaisiin kokeilla sitä. Ja me tehdään tuommoinen lyhyt meditaatioharjoitus tässä.
Ja se tapahtuu sillä tavalla, että me istutaan, voi istua siinä tuolilla tai lattialla ja laitetaan kädet, kämmenet ylöspäin siihen syliin. Ja vasen käsi on koko ajan siinä meidän sylissä. Ja me sanotaan vahvistuslauseita näille meidän energiakeskuksille, mistä kerroin äsken. Ja laitetaan käsi aina sinne keskuksen kohdalle. Me käytetään koko ajan oikeaa kättä ja kuljetetaan sitä aina, laitetaan se tähän meidän kehon keskilinjasta hieman vasemmalle puolelle. Ja ensin me laitetaan se tähän sydämen päälle. Minä kerron koko ajan, mitä tässä tehdään, et ei tarvi ulkoa muistaa, mutta käydään ensin nämä paikat kuitenkin läpi. Eli ensin laitetaan tähän sydämen päälle, käsi sitten tänne ylävatsalle, sitten alavatsalle, nivustaipeen seudulle, takaisin tähän ylävatsalle, sydämen päälle. Sitten tästä etukautta käsi tänne niskan ja hartian taitteeseen ja voidaan päätä kääntää silloin vähän oikealle. Sitten laitetaan käsi tähän otsalle. Kallistetaan päätä alaspäin, sitten tänne pään taakse takaraivolle ja sitten lopuksi tähän päälaelle. Ja sitten me nostetaan kättä hieman sinne yläpuolelle. Eli tämmöinen kokonaisuus on. Ja me voitaisiin sitten voi heittää silmälasit pois päästä, jos haluaa. Ja voidaan sulkea silmät. Voidaan pyöräyttää pari kertaa hartioita. Jätetään ne ihan rennoiksi siihen lepäämään paikalleen. Ja hengitetään pari kertaa syvää sisään ulos hengitys. Me puhutellaan sitä meidän jokaisessa ihmisessä olevaa henkilökohtaista energiaa nimellä äiti kundaliini, koska se on äidillinen, hyvää tahtova energia meissä kaikissa. Laitetaan käsi ensin tähän sydämen päälle ja annetaan huomioon olla käden alla ja kysytään tähän hiljaa mielessä muutaman kerran. Äiti kundaliini, kuka minä olen? Kuka minä olen? Sitten lasketaan käsi ylävatsalle ja tähän kysytään hiljaa mielessä huomio käden alla. Äiti kundaliini, olenko minä oma opettajani? Sitten lasketaan käsi sinne nivustaipeeseen alavatsalle ja tähän me pyydetään, että äiti kundaliini, anna minulle puhdas tieto itsestäni. Eli me pyydetään sitä tietoa, että opitaan tuntemaan itsemme. Sanotaan useamman kerran hiljaa mielessä, äiti kundaliini, anna minulle puhdas tieto itsestäni. Sitten nostetaan käsi ylävatsalle ja vastataan siihen äskeiseen kysymykseen, että äiti kundaliini, minä olen oma opettajani. Tämän meditaation avulla meistä tulee omia opettajiamme ja me pystytään tunnistamaan paremmin meidän vahvuuksia ja myös kehitettäviä asioita. Sanotaan täydellä itseluottamuksella, äiti kundaliini, minä olen oma opettajani.
Nostetaan käsi sitten sydämen päälle. Ja tähän me sanotaan äiti Kundaliini. Minä en ole tämä keho, en nämä ajatukset, en nämä tunteet, enkä nämä reaktiot. Vaan minä olen pelkkää rakkautta ja iloa ja myötätuntoa. Eli olen puhdas henki. Lääkäri Jung on käyttänyt tästä myös nimitystä itse. Eli sanotaan useita kertoja hiljaa mielessä. Äiti Kundaliini, minä olen puhdas henki. Sitten laitetaan meidän käsi tänne niska- ja hartian taitteeseen etukautta ja käännetään päätä hieman oikealle. Ja tähän me sanotaan, äiti Kundaliini, minä en ole lainkaan syyllinen yhtään mihinkään. Jokainen meistä on tehnyt virheitä ja on tärkeää, että me otamme niistä opiksemme ja sen jälkeen me voidaan lähteä eteenpäin. Sanotaan useita kertoja, hiljaa mielessä jokainen. Äiti Kundaliini, minä en ole lainkaan syyllinen. Sitten nostetaan käsi otsalle. Voidaan kallistaa päätä alaspäin. Ja tähän me sanotaan pari kertaa. Äiti Kundaliini, minä annan kaiken anteeksi itselleni ja kaikille muille. On tärkeää, että annamme anteeksi. Ei mietitä, mitä annetaan tai kenelle annetaan anteeksi. Luovutetaan vaan pois. Tämä ei myöskään tarkoita sitä, että jos joku on loukannut meitä, etteikö se olisi väärin. Ja että se olisi mitenkään hyväksyttävää, mutta se vaan loukkaa meitä ja vahingoittaa eniten itseämme, jos me emme anna anteeksi. Sanotaan täydellä itseluottamuksella. Äiti Kundaliini, minä annan kaiken anteeksi. Viedään käsi sitten sinne pään taakse takaraivolle ja voidaan kallistaa vähän päätä taaksepäin. Ja tähän sanotaan, äiti Kundaliini, anna minulle anteeksi, mitä olen tehnyt itseäni vastaan.
Sitten viedään käsi, kämmen sinne meidän päälaelle, ojennetaan sormet suoriksi ja hierotaan päälakea ylhäältä päin katsottuna myötäpäivään, eli kellon viisarien suuntaan, jos siellä olisi kellotaulu. Ja pyydetään, että äiti Kundaliini, anna minulle itse oivallukseni. Ja tehdään noin 7 kertaa ja pyydetään jokaisella kerralla. Äiti Kundaliini, anna minulle itse oivallukseni. Sitten voidaan nostaa kättä sinne päälaen yläpuolelle. Ja jätetään huomio sinne käden sinne päälaelle ja lasketaan käsi syliin. Kämmenet on ylöspäin ja ollaan tässä vielä ihan hetkinen meditaatiossa hiljaisuudessa. Jos tulee ajatuksia, niin annetaan niiden tulla ja mennä kuin pilvien. Ei tartuta niihin. Sitten voidaan ihan hiljalleen avata silmät ja palata tähän hetkeen. Toivottavasti sinulla on rauhallinen olo ja sait kokea edes pienen hetken, sen ajatuksettomuuden hetken, koska se on niin valtavan tärkeä asia. Ja nyt sinulla on tämmöinen menetelmä, jolla on mahdollista tämä ajatuksettomuus helpommin saavuttaa. Kiitos, kun olit mukana. Hei hei!